Tässä Junior Hamlerissa on 89 osallistujaa. Siinä on piirimestaruuskisat ja sitten SM-karsinta. No niin, ehkä kuulutus ei on hiukan parempi. Kuulutaja on huono, mutta ääni on nyt vähän parempi. Vähän miksattiin. Eli tosiaankin niin ryhmäkilpailut sitten aloitetaan. Nämä laatuarvostelut iltapäivällä on aikaan, mutta näistä sitten tiedotetaan enemmän. Eli tänä sunnuntaina ryhmäkisat on FI 2, 4, 7, 9 ja 10. Ja tietysti tämäkin näyttely huipentuu sitten iltapäivällä näyttelyn kauniimman koiran valintaan. Osallistuu 24 osallistujaa.
sekä 14-17-vuotiaita osallistuu 42. Hyvä yleisö, siis kehä 9 juniorhandlerin PM-kisa ja sekä SM-osakilpailu ja kello 10. Ja tämän Etelä-Pohjanmaan Kennelpiirin järjestämä kansainvälinen koiranäyttelyn pääponsorina on tällä ja tukijana on Winrose, joka on myös tuoteesittelynä täällä tänä päivänä ja oli tietystikin teille. Ja vielä tästä mainitsen, että tänään sunnuntaina on nämä ryhmäkisat, SEI-kakkosryhmä, 4, 7, 9 ja 10. Ja hyvä yleisö, ja sitten tämäkin näyttely huipentuu näyttelyn kauneimman koiran valintaan. Ja tämä näyttely kauneimman tulee valitsemaan Hans Berg Alankomaista. Tervetuloa myös siihen seuraamaan tätä loppuhuipennusta. Thank you.
ole vielä ollut. Kalaspelto ei ollut. No niin, ei ollut vielä kalaspelto. Juha, käytkö naottaan kuvaa?